asiaa. Äsken kuulemanne ääni oli sama ääni, joka kuultiin, kun gravitaatioaallot havaittiin ensimmäistä kertaa. No mut mikä se gravitaatioaalto oikein on ja miksi sen löytäminen on niin tärkeää? Mä voin näyttää. Otapa siitä kiinni. Aluksi meidän pitää tietää, mitä on gravitaatio. Gravitaatio, eli painovoima, johtuu kappaleen massasta ja sen saa sen vetämään muita kappaleita puoleensa. Suuresta massasta seuraa suuri gravitaatio, joka muokkaa aikaa ja avaruutta. Toisin sanoen aine kertoo avaruudelle, miten kaarella. Avaruus puolestaan kertoo aineelle, miten liikkuu. Esimerkkinä tästä on muun muassa se, että kuinka planeetta kiertää aurinkoa, ja se, että kuinka valonsäde kaareutuu, kun se kulkee auringon ohi. Gravitaatiolta puolestaan, niin se on häiriö siellä aika-avaruudessa. Ja semmoinen syntyy esimerkiksi silloin, kun meillä on kaksi kappaletta, jotka kiertää toisiaan. Esimerkiksi Lindan ja Velimatin pyörimisestä syntyy gravitaatioaaltoja, mutta ne on kuitenkin niin pieniä, että niitä ei voida havaita. Nyt havaittu gravitaatioaalto syntyi siitä, kun kaksi noin 30 kertaa auringonmassasta mustaa aukkoa kiersi toistensa ympäri ennen yhdistymistä sikanopeasti. Aallot havaittiin ilmaisimella, joka mittasi lasersäteellä kahden tyhjiökammion pituutta. Aalto vaikutti kaikkeen ohittamaansa. Auringon etäisyyteen maasta, Turun etäisyyteen Tampereesta. Se muutti myös pikkuriikkisen Jaakon ja Lindan pituutta. No mut mitä hyötyä tästä meille sitten on? No, ensinnäkin se on näyttö meille siitä, että Einsteinin suhteellisuusteoria toimii. Ja se on toiseksi myös erittäin suora havainto mustista aukoista, mitä tähän mennessä ei ole näin suoraan voitu havaita. Tavallaan se on uudenlainen ilmiö. Meillä on uusi tapa havainnoida universumia, kuunnella universumia. Se voi myös joskus kertoa meille esimerkiksi, että miten universumi on syntynyt. Miten se on syntynyt? Alkuräjähdyksestä.